Mutta Vainio katselee jo nyt siinä mielessä tuohon sivulle, että tulkaapas nyt muutkin, että minä tässä rokotin. Prieto alkaa jäädä. 66-8 oli tuo Vainion äskeinen vetämä kierros. Mutta nyt Vainiokin hellittää. Eturivi, Vainio, Lopez, Kuntse. Toinen rivi, Kova, Debele, Kedir. Ei ole kenelläkään vetohaluja. Mahtava kilpailu. Tämä on todellinen jännitysnäytelmä, vaikka vauhti ei päätä uimaa. Mitä tässä oikein tapahtuukaan, kun miestä on kuin meren mutaa vielä tuolla kärkikolmikossa, kärkijoukossa? Kolmetoista miestä siellä pinnii, eikä kenelläkään näytä olevan sellaisia vaikeuksia. Kedir tulee koko joukon sivusta. Hän menee kärkeen. Kun miehet tulevat tähän, kolme kierrosta jäljellä. Ennustukseni siitä, että Carlos Lopez lähtisi vetämään 7 kilometrin kohdalla, meni aivan poskelleen. Lopezilla ei ollut vetohaluja. Säästääkö hän itseään maratonille, jonka yksi voittajasuosikeista hän on? Edelleen kolme kierrosta jäljellä. Ja tuo ryhmä, vajaat kolme kierrosta ja ryhmä aivan kasassa. USA Ninoukin, joka oli jo pudonnut välillä, samaten kuin Prieto, ovat jälleen tuossa ryhmässä mukana. Saadaan 9 kilometrin väliaika aivan kohtaan, muutaman kymmenen metrin kuluttua. Alkaa viimeinen kilometri. 25.31. Väliaikavertailut ovat tänään turhia. Ei tässä väliajoilla pelata. Nyt katsotaan kirivoimaa. Viimeinen kilometri menossa. Runsaat kaksi kierrosta jäljellä. Kedir johtaa. Vainio sisäradalla siellä. Bussissa Herle nousee kärkeen. Mutta ruotuajattelu on edelleen voimakasta. Kedir johtaa. Kaksi kierrosta jäljellä. Lopez toinen. Kuntse kolmantena. Herleen kanssa rinnan. Vainio. Siinä on nyt 5 ensimmäistä. Ja Kedir nostaa siellä käsiään, että hei pitkät pojat, älkää astuko kantapäille. 700 metriä maaliin. Kedir, Lopez, Sahanga eturivi. Schildhauer, Kova, Kuntse, Vainio, kaikki sinipaitaiset miehet, eurooppalaiset. Järjestys, Kedir, Lopez, Schildhauer, Vainio, Sahanga, Kuntse, Kova, Herle. 500 metriä maaliin, huikea viimeinen kierros tulee olemaan. Kedir vetää edelleen, Vainio sisä, nyt lähtee Schildhauer, hän aloitti kirin noin 450 metriä ennen maalia. Vainio tulee hienosti perään. Vainio on voimissaan. Kaksi DDR-miestä. Schildhauer, Kuntse. Kolmantena Vainio. Neljäntenä Sahanga. Mutta Italian Alberto Kova. Hänkin on mukana. 5 miestä erottautunut joukkoon. Lopez on pudonnut. Hän on kuudentena. Vainio nousee Kuntsen rinnalle. Schildhauer johtaa. Järjestys. 200 metriä kohta enää maaliin. Schildhauer, Kuntse, Vainio, Sahanga, Kova. Schildhauer kangistuu hieman. Kuntse saavuttaa Schildhauerin. Vainio edelleen kolmantena. Sahanga rynnistää hänen vierelleen. Schildhauer johtaa. Kestääkö hän? Kuntse tulee. Sahanga tulee. Vainio tulee. Loistelias kilpailu. Schildhauer johtaa. Kova puristaa itsensä mitaleille. Puristaa voittoon. Samalla lailla jälleen kuin Ateenassa. Vainio oli neljäs. Alberto Kova, toisen suurjuoksun voittaja. Tämä oli petattu tämä vauhti hänelle. Vainio oli hyvin mukana. Hän ei tällä kertaa ottanut mitalia, mutta oli hienosti neljäs.